Kimmo Kangas, olet Kouvolan Sanomien yhteiskuntatoimituksen esimies. Kirjoitit mainion uutisanalyysin Kouvolan virkamiesten henkilösuhteesta. Mistä oikein on kysymys? No, yhtä yksittäistä syytä haastattelemani lähteet eivät kertoneet. On selvää, että kaupungin parhaillaan meneillään olevat yhteistoimintaneuvottelut ovat kiristäneet tunnelmaa. Toisena syynä sitten on tietenkin Kouvolan elinkeinotoimen uudelleenjärjestely, joka herättää suuria tunteita. Kouvolan elinkeinotoimi ei perinteisesti missään kauhean hyvässä ja korkeassa valossa ole ollut. Sitä kuvaavat esimerkiksi nämä yrittäjyysilmapiiritutkimukset, joissa Kouvola valitettavasti on ollut siellä ihan häntä päässä. Kaikki ei ole aivan niin kuin pitää. Kirjoitit Nasevan esseen aiheesta, mutta henkilölähteitä ei mainittu. Miksi? No, on totta, että ensisijainen vaihtoehto on aina, että haastateltavat esiintyvät jutuissa omalla nimellään ja usein sitten kuvallakin. Mutta silloin kun tehdään juttuja arkaluontoisesta aiheesta, niin on vaihtoehtona myös nimettömyys. Toki silloin pitää olla erityisen kriittinen ja varovainen, kun arvioidaan näiden nimettömien lähteiden kertomaa ja näiden kertomien paikkansa pitävyyttä ja sitä, onko lähteellä mahdollisesti joku oma intressi kertoa tätä asiaa. Olet siis aivan varma vakuuttunut siitä, että kaikki mitä kirjoitat, siinä on perää. Kyllä, tätä kirjoitusta varten niin haastattelin kymmenkunta eri elämänalojen lähdettä ja kyllä kertoma oli hyvin samansuuntainen. Kouvolalla on ongelma virkamiesten väliset suhteet, niissä on kitkaa. Miten me päästään tästä eteenpäin? Se on hyvä kysymys. Eräs lähde vertasi tilannetta yritysmaailmaan ja sanoi, että yritysmaailmassa tällaista tilannetta tai ainakaan näin pitkälle mennyttä tilannetta ei ikinä olisi syntynyt. Eli siellä joku olisi jo lähtenyt. Toivoa sopii, että Kouvolassa todella mentäisiin peilin eteen tai ainakin saman pöydän ääreen keskustelemaan ja tilanteesta selvittäisiin ilman, että kukaan joutuu lähtemään. Tosiaan ongelmahan ei ole pelkästään kaupungin virkamiesjohdossa, vaan myös luottamushenkilöiden keskuudessa on valitettavan paljon eripuraa. Ja toivoa sopii, että voitaisiin olla aikuisia ja keskittyä asioihin, koska niitä totisesti Kouvolassa riittää. Kiitos. Tämä oli Kouvolan Sanomien ensimmäinen nettivideoanalyysi. Jatkamme joskus toisten.